Morjesta vaan ja tervetuloa Kalajoelle mun kotilenkkipoluille. Ajattelin tässä lähteä katsomaan, että miltä näyttäisi näiden polkujen lähellä oleva paskaperä. Itse asiassa niitä on kaksi eri paskaperää. Aika pienen välimatka päässä toisistaan, että eiköhän me yhden hinnalla saa kaksi. Tätä polkua silloin Pitkäjärven lenkillä kanssa ajettiin poikien kanssa. Tässä ollaan aika maastopainotteinen lenkki, ettei paljon tielle tarvi mennä, ainakaan pikitielle. Se on syyskuun loppu ja täälläkin alkaa ruska olla parhaimmillaan. Toki ei se tämmöisessä mäntymettässä näy. Mutta kelit on vielä tosi lämpimät. Taitaa olla 16 astetta nytkin, että sortseilla mennään. Saa nyt nähdä sitten, että milloin saadaan video ulos, että se meidän tahtoo olla, että kesällä ajetaan ja talvella sitten editoidaan. Ja nyt käännytään kohden Lettoa ja Vihauspauha, missä nyt sijaitsee se lähempi paskaperä. Pieni tiesiirtymä tähän, mutta tää on tosi kiva pikkutietä. Tuossa sillassa saa aika tarkkana olla. Ei osu kaiteisiin. Hyvin häsälle. Moikka! Ja siellä oli joku levyn kanssa kuvaukset varmaan. Mies ja kitara. Ja siitä pajukon läpi tie. Alettaisi olemaan ekassa kohteessa eli paskaperällä. Ensimmäisellä sellaisella. En tiedä mistä tuon nimensä saanut, mutta ei nyt ole kovin
kovin osuva nimi. Tosi hieno paikka. Siinä on hiekkaranta. Nyt taas samoja jälkiä jonkun matkaa takaisinpäin. Etsiskö vieläkö puomio auki? Tosiaan lähdettiin nyt hiekkasärkkiä kohden ja samalla sitä kauempaa paskaperää kohden. Tuossa oli Luulajankivi matkalla joskus 250 vuotta siihen laiva ajanut karille. On se silloin ollut vähän vesi korkeammalla. Tai oikeemmin maa matalammalla. Kala ja hiekkasärket. Täällä kyllä menee näitä polkuja ihan ristiin rasti. Kyllä palko tekee mieli jäätelyä. Saa nähdä, saakohan sitä vielä jostain kioskilta. Opsilta nyt ainakin. Tää on vähän tää särkätä, että kun koulut alkaa, niin koko paikka vähän niinku kuolee ja menee kiinni. V8 voisi käydä kyllä tsekkaan, jos se olisi auki, niin sais pirtelyn. Säpissä on luukut. Apsi pelasti jäätelön kanssa, niin nyt on taas kiva jatkaa matkaa. Seuraava paskaperä on Rahajan kylässä. Aletaan saapumaan Halkolan mutka. Sellainen paikka tämä. Ja tuo vuosi vuodelta laajenee tuo ulkokehä. Katso, se on tullut varoituskyltit ja kaikki. Tuossa se on kyllä ihan paikalla, ettei sen puoleen. Täällä jossain pitäisi tulla uusi silta, mistä mä pääsisin tuon joen yli.
En kyllä tarkalleen tiedä, että missä se on ja miten sinne pääsee, mutta eiköhän sekö tätä jokirantaa seurailee, niin jossain vaiheessa tuu vastaan. Jahas. Ei tää nyt ihan vielä valmistaja olla. Näköjään sen verran tissiposkia sitä olla, että en sitten lähtenyt sillan kautta. Ei siinä mitään, ei olisi tarvinnut pyörää rahata mukana. Ei siinä niin hirveästi säästä, vaikka nyt kierrän tätä vähän kauemmin. Nyt ajellaan Rahja metropolialueen läpi tässä. Pitää sitten löytää se oikea polku, joka vie sinne paskaperään. Kohta alettaisiin olemaan kohteessa. Voi olla aikamoista suomaata siinä. Ihan siinä, mihin se on karttaan merkattu, että voi olla, että ei ihan siinä mielessä päästä perillekin. Ensimmäinen paskaperä ei ollut nimensä veroinen paikka, niin jospa se tämä olisi. Alkaa mennä niin märäistä. No niin, täällä ollaan. Täällä nyt on vähän osuvampi nimi paikalle. Ainakin kun katsoo tuota kanavaa. Toki ei tuokaan sitä ittiä ole. Joo, lähdin nyt kotia kohden ja jatketaan sitten tätä projektia toisena päivänä, että sitten olisi kohteena Homosaari. Siitä tulee sitten aika lailla gravelireitti, että sinne ei taida mettäpolkuja päästä. Mutta joo, tältä erää, täältä tähän. Tervetuloa vuoteen 2026 ja pyöräreissulle kohti Homosaarta. Just lähdin
Kalajoen keskustasta ja sellainen ehkä 25 kilometriä pitäisi olla matkaa. Etelätuuli mukavasti työntää. No, eessä näkyvät tuulimyllyt ei ole paikallaan sen takia, että ei olisi tuultava. Mahtaa olla taas sähkön hinta niin matala, että ei kannata pyörittää. Se on helppoa näin pörssisähköasiakkaanakin, kun ei tarvitse pihalle katsella. Niin näkee vähän osviittaa, mikä se sähkön hinta on. Se on joko ilmasta tai sitten tosi kallista, mikäli myllyt ei pyöri. Ja jotain sitä väliltä, jos ne pyörii. Sellainen 10 rullailtu ja ensimmäinen taukopaikka. Pitkäsen kylän kota. Tunnetaan myös nimellä Jonin analipileet kota. Sisälle kurkistamalla selviää, että miksi. Joo. Mun tietojen mukaan ei ole kuitenkaan kyse tästä pyöräntaluttajien Jonista. No, mistäpä sen tietää. Saattaa se ollakin. Kovat bileet on Jonilla ollut, kun ikkunatkin hajonnut. Muovilla koitettu vähän paikkailla. Kota jäi taakse ja tässä nyt jatkuu tämmöstä mukavaa soratietä. On jo hyvin kuivunut nämä tiet, ettei ole yhtään pehmeitä. Tosi hyvin rullaa. Hannes myrsky, se on täälläkin tehnyt tuhoja. Aikamoista. Enää ei pitäisi olla pahakaan matka Homosaareen. Mutta sellainen ongelma, että se on aika lailla maatilojen ja peltojen ympäröimä se ranta, niin pitää vähän zoomailla, että miten sinne säädöllisesti pääsisi. Ei kenenkään pihapoikki tarvitsisi ajaa. Ja se on päätetty, että Homosaari tällä reissulla nähdään, kun sitä kerran lähdetty kahtomaan. Aletaan tulemaan Käännän kylälle, missä se tämän päivän kohekki sijaitsee.
pari kilsaa vielä, niin luulen, että ollaan sitten kohteella. Pieni pikihtie siirtymä. Tietysti tähän aikaan vuodesta niin tuskinpa se haittaa, jos pellolla joutuu kävelemään. Koitetaan nyt välttää, jos mahdollista. Joo, tästä mä nyt koukkaan tuonne joen rantaan. Traktorin jälkiä seuraten. Aika vähän on vesi. Saa nähdä pääsisikö saaressa ihan käymään. No niin, hyvät naiset ja herrat ja ne, jotka ei tunne kuuluvansa edellä mainittuihin ryhmiin. Se olisi Homosaari suoraan edessäpäin. Siellähän on jotain rakennuksiakin. Nyt mä katsoin kaikki ahasmieliset ennakkoluulot romukoppaan ja lähdetäis käymään Homosaaressa. Tännehän pääsee ihan tällaista kivikkua pitkin. Siellä on kota ja puuvarasto. Tai mikä varasto tää nyt onkaan. Huussi. En ois uskonut. Onkohan tää yksityinen? Viljola vai mikähän tuo? Tuo kota oli varmaankin yksityinen, niin ei viihtynyt sinne mennä. Tässä on Homosaaren rantapenkalla pitämässä taukoa. En kyllä tiedä, mistä se tämäkin paikan nimi oikein tulee. Ja mitä on ollut mielessä niillä, jotka tämä saare on Homosaareksi nimennyt. Se on sitten nyt Homosaarikin nähty. Ja palataan kotia päin. Luulen, että tämä video nyt päättyy tähän.
Oishan täällä vielä ainakin pari paskalampia tuolla Himangan puolella ja Pierukallio ois, mutta sekin on keskellä merta. Ja Rautiosta löytyisi alapää. Sekin voi olla hauska jonkun mielestä, jolla on vähän huono huumorintaju. Ei mun mielestä ole hauska ollenkaan. Itehän nauraa vaan Shakespearein komedioille. Niillekin silleen hillitysti, sivistyneesti. Joo, ehkä tehdään sitten kakkososa joskus näistä hauskosta paikan nimistä Kalajoella. Mutta eiköhän tämä ollut nyt tässä